Jälleen kerran uutta skriptiopasta kuidee teille vähän näitä basicsejä, ja tällä kertaa me puhutaan ifistä, elsestä ja else-ifistä. Elikkä ifi, else ja else-ifi on asioita, mitkä on esimerkiksi, jos sä teet komennon ja sä pistät siihen, että tee asia X, mutta jos sä pistät siihen if joku juttu on jotain, niin se tekeekin asian X tai oikeastaan asian Y. Elikkä sä pystyt tarkistamaan, että onko joku asia tehty. Jos se on tehty, teet tää. Jos sitä ei ole tehty, niin teet tää. Vaikea selittää, mutta mä näytän teille, miten se toimii. Meillä on nyt komentotest, mikä tekee jotain. Mitä me halutaan se tehdä? Me pistetään se ilmoittaa vaikka pelaajan nimen. Ja me pistetään tähän, että if name of player is Yksedi, pistetään se lähettään viesti, olet Yksedi. Elikkä kun me pistetään tää komento, ja se joka suorittaa sen komennon, niin se tarkistaa, onko sen pelaajan nimi Yksedi. Ja jos se on, niin se kertoo tämän viestin. Jos se ei ole Yksedin nimi, me pistetään else kaksoispiste, ja me pistetään send, et ole Yksedi. Elikkä jos mä Xeruksella teen tämän komennon, se kertoo tämän viestin. Jos mä Yksedi-käyttäjällä teen tämän komennon, se kertoo tämän viestin. Elikkä nää on if ja else. Mut mikä on else if? Ensin me pistetään, katsotaan, että onko. Aina se alkaa ifillä. Elikkä if name of player is Yksedi. Sen jälkeen me voidaan pistää else if else if name of player is Mister ja Xerus. Se kirjoittaa send, olet Mister Xerus. Elikkä ensin se katsoo tämän lausekkeen, se alkaa aina ifillä. Jos se katsoo tämän, onko se pelaajan nimi Yksedi, jos on, se ilmoittaa tämän. Sen jälkeen se katsoo, onko pelaajan nimi Mister Xerus. Ja jos on, se ilmoittaa, olet Mister Xerus. Jos ei se nimi ole kumpikaan näistä sen käyttäjä, joka tämän komennon suorittaa, niin se ilmoittaa tämän viestin. Et ole Yksedi, voitais pistää, tai Mister Xerus. Ja tää on hyvin yksinkertainen, siis tää if, else, if ja else. Tämän pitäisi jo ehkä antaa jonkinlaista ymmärrystä siitä. Jotkut ihmiset tekee niin, että ne ei käytä else, ifejä ollenkaan. Elikkä ne pistää vaan ifejä allekkain. Se toimii myös näin, mutta en todellakaan suosittele. Se aiheuttaa serverille turhaa rasitusta ja käyttöä sun muuta. Elikkä käyttäkää aina kun mahdollista, niin else ifiä. Aina kun mahdollista, niin käyttäkää else ifiä. Älkää laittako ifejä allekaan, jos ei ole ihan pakko. Nyt me voidaan testata tätä. Elikkä reloadataan, ei ongelmia, pistetään komento test. Olet Yksedi, testataan Mr. Xeruksella. Kautta test. Olet Mr. Xerus, elikkä se toimii. Mutta me ei pystytä tietenkään tarkistamaan nyt tätä, koska mulla on vaan kaksi käyttäjää, joten mä nyt teen niin, että mä poistan tämän täältä. Noin, mä tallennan, nyt meillä ei ole sitä Xerus-tarkistusta. Mokataan vielä toi. Noin, elikkä jos me nyt Xeruksella testataan, mä ensin reloadaan, noin. Sitten tarkistetaan Xeruksella testi, et ole Yksedi. Elikkä miten se toimi? Se katsoo, onko ton pelaajan nimi Yksedi, ei ollut, niin se pisti, et ole Yksedi. Näin toimii siis if, else ja else ifi, ja näitä pystyy käyttämään siis ihan missä vaan eventeissä, komennoissa ja kaikissa. Joten ottakaa else ifi haltuun, jos ette vielä sitä käytä. Toivottavasti tästä oli jotain apua ja ymmärsitte vähän, että miten ifi, else ja else ifi toimii. Jos tarvii apua, niin pistä ihmeessä kommentteihin ja liity mun Discordiin koodinurkkauskanavalla, siellä voi kysellä juttuja ja näin poispäin.